Olla. Ja aihe tulee täällä totta kai KSPK Varos. Okei. Täällä tulee aiheena elokuvat. Elokuvat. Ja hyppää Janin kanssa mukaan. Tää on leffa ja se leffa on leffa, bro. Hyppää Janin kanssa mukaan. Tää on niinku länneleffa. Mä ammun sua. Ja kaikki tietää sä et pysy enää mukaan. Jari aloitti eka, et sä keksit jotain mukaan. Olisiko tää vaikka niinku Star Wars on Darth Vader? Leikaa sulta käen poikki. Ade, mitä mun pitäisi sanoa? Sun sisälläsi on varmaan monta ikävää patoa. Ja sä tulet edessäni totaalisesti lahoamaan. Tää on vähän niinku Passion of the Christ, kun sut hakataan. Se on sattumassa todellinen osuus. Mä tiedän, että tää tulee olemaan kunnollista potkua. Mä oon täysikäinen mutantti ninja kilpikonna. Niinku mestari tikku tuli paikalle käski sun painuu vittu. Onks sä joku silppuri? Mä laitan sut tänään ihan silpuksi. Kato, katuvasten missä on vitumi. Tää on niinku suora leffa kulitiin. Kutsu mua nimellä Jari Steve McQueen. Mä ajan aina yli Superdiva ja Kingi. No miksi siis? Mikä se on se aihe? Aihe oli elokuvat. Elokuvat? Okei. Yeah. Yo. Jos tää on elokuva, kun Ade rimmaa sen jälkeen ei oo elos kukaan. Joo, se on Jari nyt mein salee juttu se, että ois hahmo joka leffas vittu nihkein. Ei kukaan jaksa jäbää kuulla. Jäbä taitaa itsestänsä vähän liikaa luulla. Kun nimeä itsensä legendan mukaan. Jos tää ois leffa, niin tässä kohtauksessa imisit mun munaa. Sä, tää on ihan selkeä peli. Ymmärräksä sä et oo elokuvaa masterin veli. Kun meikä heitä täällä mä käärin tänään ne seteli. Jäbä ainoastaan osallistu siihen elokuvan jälkeisen keriin. Siellä sä vaan haluut strottaa, ymmärräksä jäbä, sä on täs vaan pieni poika. Hei, sä et todellakaan täällä pärjää elokuvaa, et sä vittu yhtään siitä kässäämään. Hei, tää on joku roolihahmo, ymmärräksä että mä paskon. Jäbä suoraan vaan, niin se vaan menee. Tässä kyllä meidän skillitason ero huomataan, hei. Kun meikä ottaa täällä yleisökin messiin. What's up Jyväskylä, eiks täällä on hyvä vähän hyvää shittiä keksii jotain, jos tais leffa, niin tässä kohtaa ois seksiä. Vittu. Jees, kiitos. Ja toinen kierros vielä. Lurkki, oliks äijä vähän joku? Heitä vaan. Aiheena on taikuus. Taikuus. Okei. Ootteko te ready? Let's ready. Yes. Simsalabim, Jari bim bim. Jari näyttää niin hyvältä, et sä haluut harrastaa sen kanssa seksiä, shit. Mut Jari tekee taikatemput. Sä katot täältä ikuisiksi ajois. Hutsis. Tää on Chadään. Sä oot pelkkäs kämmiäpää. Anna vaan Simo taikuri, mä huudan sun päälle Chadään! Ja mitä tapahtuukaan, mä niinku taikuri luuttinen. Läpi kulmien tuun, pistän aseen sun ohalle, etkä se on mutkien suuruus, kun se on juulin nuoruus. Mä laitan sun arkkuun ja sahan kahti oikealla sahalla. Tällä tavalla Jari Lippeen taikko on aina lavalla. Ja se on vakuuttavaa kama niinku oltais tylypahkassa. Mä oon se Harry Potter, Shocker. Ja sä näytät ihan Voldemortilta, no jep. Mitä sä oikein kuvittelit tekevääs tälleen taikasauvan esille? Sä halusit imeä mun dissiä. Mitä mä oikein selittelin, veli? Niin sä kuvittelit itsestäs, mut sulla on suunnitelmis kehis ainoastaan. Mä oon vähän niinku Iiro Seppänen. Ja mä lähden suoraan, kiitos. Mä näytän näille, et sä oot pelkkää pintaan liirtoa. Hei, ja se totuus on taikaa. Silloin kun sanat raikaa. Yeah. Ade kuuli niinku Muumilaakson taikuri. Jatka korkeintaan oli siinä se haisuli. Yeah. Alter ego niinku Gandalf. Kyllä sä tiedät tässä jäbä menee ihan paskaks. Ei sulla mitään oikeeta taikaa. Jäbä tulee tänne koittaa ottaa Ines laikkaa. Hei, laita nyt se vittu pois. Ei toi oo mitään maagihommia. Ymmärräksä noi on vaan sun sex toys. Pistä ne sun taskuusi. Vittu hampuusi. Sä et oo koskaan nähnyt edes taikuria. Et sä osaa tehdä aitoja taikoja. Jäbä vaan tulee mikkiin. Sulla on viltti päällä. Vittu sä vaan raivot. Ei toi toimi oikein. Ymmärräksä jätkä?
Sä et ole oikees, sä oot vääräs. Mä näen sun läpi, sä vaan häärät. Taikuri on täällä ja meikä tulee määrää. Vaikka sulla toi outfitti päällä, niin kaikki näkee, että sä oot vaan pelkkä hitti täällä, hei. Taikuri ei sulla taikaa oo. Gandalf tuli ja sulla on vittu paljon hikeä sun kainalos. Hei, ja siellä on karvojaki. Ymmärräksä meikä laittaa tässä nyt pasko vaan siis. Hei, jäpä suoraan vaan dunkkuriin. Vittu vaikka ei taikuri oo, niin välillä äijät puuttuu siis. Ihan sama siitä huolimatta mä tulin Jyväskylään tekee kulttuuria. Ja tää jäbä ei ainakaan räppää hullu siis. Joten kiitos. Yes, kiitti. Har det så lite med.